Jälleen liikenne. Siron Cupcake. Kylän paras kahvila. Tuo on myös ruoka eurooppalaiseen makuun. Lämmintä on noin plus 38 astetta. Ja seison tällä hetkellä puun varjossa ja puun nimi on Lilavadi. Ja on todella kauniit kukat. Täällä muutenkin on sateen jäljiltä kaikki vihertää ja on oikein vehmatsa. Näin pohjoismaalaiselle todella mahtava kokemus. Liikennettä riittää ja siinä sähkömiehen unelma. Joka ainoaseen taloon lähtee sähköpiuha. En tiedä kuka tietää mikä mihinkin menee, mutta kai hyvä. Näin eletään täällä. Kukat, kuten sanoin, kaikki on vehmasta ja kukkaloisto aivan upea. Puut, pensaat, kaikki aivan huippu. Taustalla uusi Public Garden rakennustyömaa. Eli tuonne tulee sellainen puisto, jossa on liikunta- ja leikkimahdollisuuksia lapsille ja aikuisillekin. Näin.